Kun askeleeni hidastuu ja muista jälkeen jää, on Herra vielä vierellä, ei ohi riennäkään. On voimat hiljaa ettyvät ja armo poissa on. Hän uudet lähteet pukkaisee, armonsa kallioon. Ei Jeesus pidä kiirettä, hän huolaa jokaisen. Hän kumartuu ja kuuntelee huolia kaikkien. Nyt nuori vanha vaivoinen seuraamme ennättää. Yhdessä ollaan, kuunnellaan nyt se